Nyt eppäin, että on hauki tuossa. Lähettäpä laskemaan. Nyt lähtikö nousemaan? Lähtö, nyt nous. Nyt otti kiinni. Kato, oli. Pian siirryt. Oli se hauki. Oikeassa minä olin. Kyllä ne alkaa tunnistamaan nuo pikkuhiljaa nuo kaaret, että... Kaaret, että milloin on hauki ja milloin on kuhaa. En saanut ihan vedettyä kunnolla vasta. Ja mulla on tuo Mikado Furia tuossa. Mutta näen niitä löytää niitä haakia ihan samalla kuin kuhia. Minä olen tässä joessa nyt tämmöstä 5 metri aluetta tässä haravoi. Ja odotettapa sitten syksyllä, kun ruppee vesi viilenemmä, niin näihin tullut nämä isot möröt. Niitä voi olla kyllä nytti tässä. Ei mikään kumma. Tuokki haaki on tähän nyt ilmaantunut, että ihan hyvän kokoinen haaki oli tuo. Ei tuo nyt mikään jättihaaki, mutta kuitenkin niin ei mikään tuppi. Tuppi, että kyllä se tästä vielä ralli saattaa jossain vaiheessa alakko, kun ruppee tosiaan se iso tästä alueelta. Tästähän minä olen se 7-kiloisen suonut, että heittelemällä, mutta tämä täsmä homma on sitten niin se on sen verran tehokasta siinä kun se tavoitetta se kala, että varmaan videolla näkyy tuo haaven nousu sitten mitenkä se lähti tuosta tulemaan, niin ei kun jatketaan harjoituksia.